Jes, tervetuloa meidän kirjailijahaastattelun pariin. Mä oon Anita Salo, mä oon henkinen valmentaja, terveys- ja hyvinvointivalmentaja muun muassa. Tänään meillä on vieraana meidän ihana kirjailija Maija Kajan. Tervetuloa. Kiitos, kiitos Anita. Tosi mukavaa, että saadaan sut tänne haastatteluun. Mä oon niin innokkaasti taas mukana kyllä. Joo, hieno juttu. Ja jutellaan sun kirjasta Iloa ja terveyttä, naisen vaihdevuodet ja hormonit. Tämä on hirmu mielenkiintoinen aihe, koskettava aihe. Ja voitaisiin ensin lähteä hiukan siitä liikkeelle, että jos kerrot meille itsestäsi hiukan lisää, että missä päin oot ja mitä kaikkea teet ja semmoista. Joo, mä olen gynekologia, toiminut gynekologina jo noin 40 vuotta. Ja erityisesti viimeisen parin vuosikymmenen aikana kiinnostun näistä vaihdevuosiasioista. Mä asun Tampereella ja teen töitä edelleen sekä Tampereella että Helsingissä. Ja vaihdevuosiasiat on semmoisia, tai nämä hormonaalisiin muutoksiin liittyvät asiat on semmoisia, jotka koskettaa ihan joka ikistä meistä. Myös omalta kohdalta, jos vaan päästään elämään tarpeeksi vanhaksi, niin miehillä kuin naisilla hormonipitoisuudet elimistössä muuttuu ja se voi vaikuttaa paljon sekä elämänlaatuun että terveyteen. Ja siitä asiasta mä oon yrittänyt nyt pitää suurta mölyä tämän ainakin parikymmentä vuotta. Joo, tosi hienoa. Ja tästä sun kirjasta, niin kertoisitko meille hiukan enemmän tästä kirjan aiheista, että mitä kaikkia asioita siinä käsitellään? Mä oon tosiaan nyt tehnyt pitkään töitä myös vaihdevuosissa elävien naisten kanssa. Niin mä oon lukenut tietysti asiasta tehtyjä tutkimuksia hyvinkin paljon ja kuunnellut ihmisten kertomuksia siitä, että minkälaista apua he saa ja minkälaista apua he ei saa ja mistä syystä eivät saa apua. Ja sitten mä oon nyt kirjoittanut kaksi kirjaa, joista tämä Iloa ja terveyttä on jälkimmäinen ja siitä on nyt tullut ihanasti uusi painos. Itse asiassa mä en edes tiedä, monesko painos tämä on, mutta joka tapauksessa uusi painos on tullut. Ja siihen kirjaan mä pyysin aika monelta mun potilaaltani myös kertomuksia omasta elämästään, että minkälainen heidän elämäntilanteensa on ollut, minkälaisia oireita heille on tullut, kun ne hormonit on muuttunut, ja minkälaista apua he ovat saaneet. Et siinä on aika paljon tutkittua tietoa siitä, että mitä naiselle tapahtuu, kun hormonit muuttuu, minkälaisia oireita tulee, minkälaista hoitoa on saatavilla, minkälaisia hormonihoitoja on, mitä hormonihoidoista on hyötyjä ja haittoja tai riskejä, ja miten se löytyy se yksilöllisesti mahdollisimman hyvä ja auttava ja turvallinen hoito. Tärkeitä asiaa tämä naisen elämään liittyvä. Ja haluaisitko lukea meille otteen sieltä sun kirjasta? Olisi tosi hieno kuulla. Joo, vaikea oli keksiä, että minkä mä näistä kirjan jutuista nyt lukisin, mutta mä luen vaikka Marketan lähettämän kertomuksen omasta elämästään. Ollessani 48-vuotias alkoi tapahtua. Minulla oli tuohon asti ollut hyvin säännölliset kuukautiset, muutamia poisjääntejä lukuun ottamatta. Tuolloin ne kuitenkin loppuivat kuin seinään ja samalla tuli hankalaa limakalvojen kuivumista. Mitään muita oireita en tunnistanut ja rehellisesti sanoen ei yhtään haitanut, että vuodoista pääsinkin eroon. Syksytöissä oli kiireistä aikaa, tein auttamistyötä ihmisten parissa ja järjestelen tapahtumia, leirejä, koulutuksia ynnä muuta sellaista. Työni on hyvin mielenkiintoista ja saan siinä toteuttaa itseäni. Olen mieliammatissani. Vaikka välillä väsyn työssäni, en koe kärsiväni uupumuksesta, eivätkä työasiat kuormita minua vapaalla ja kotona. Tuona syksynä asiat alkoivat muuttua. Työstä alkoi kasaantua ylitse pääsemättömän vaikeita kuormia, eikä pää tuntunut pysyvän mukana. Ihmettelin, miksen pysty ajattelemaan,
ja järjestelemään asioita kuten aiemmin. Kaikki oli yhtäkkiä takkuista ja monimutkaista. Lähdimme mieheni kanssa viikonlopuksi mökille lepäämään, missä nukun aina hyvin. Sitten tuli se ensimmäinen viikonloppu, jossa ihmisraato raahautui mökille, eikä nukkunut yhtäkään tuntia. Istuin sohvalla, katselin tähtiä ja itkin ja valvoin. Ihmettelin, että mitä minulle on tapahtumassa, kuka minä olen, miten minä selviän. Tämmöisiä kertomuksia monet naiset kertoo omasta elämästään ja tämmöisten asioiden takia mä olen halunnut kirjoittaa näitä kirjoja ja tehdä työtä, että naiset sais apua, koska ne asiat ei kosketa ainoastaan sitä naista itseään, vaan myös hänen ympärillään olevia ihmisiä. Eli esimerkiksi elämän kumppania tai lapsia tai työkavereita ja kaikkia. Joo, kyllä. Kiitos, että luit tämän pätkän. Ja tosiaan tästä kirjasta varmasti saa myös semmoista vertaistukea kirjankin kautta, kun lukee sitten näitä tarinoita ja saa apua. Joo, kertoisitko meille hiukan tämän kirjan syntyprosessista? Siitä on tietenkin jo aikaa, koska tämä uusinta painos taas, niin kuin tuossa kerroitkin, mutta millaista sitä oli kirjoittaa? Kyllä se on aika hidasta se kirjoittaminen, kun mä oon aina tehnyt sitä kirjoittamista sitten niin kuin työn ohella, eli vastaanottotyön lisäksi. Mutta se on tosi mieluista hommaa, koska ne on asioita, joita mä koko ajan haluan selvittää itselleni ja joista mä haluan lukea tutkimuksia ja sitten keskustella potilaiden kanssa. Niin se, vaikka se on hidasta ja kesti, tämänkin kirjan kirjoittaminen kesti varmaan yli 2 vuotta, vaikka se ei ole edes kauhean paksu. Ja mä muutaman kerran kävin jossain, esimerkiksi Ahvenanmaan saaristossa jossain mökissä kirjoittamassa ja sain punkin pureman ja borrelioosin, mutta siitä selvisin kyllä sitten ihan hyvin. Mutta että yritin järjestää semmoista tyhjää aikaa, jolloin mä voisin keskittyä pelkästään kirjoittamiseen. Se on tosi mieluista hommaa. Joo, hyvä kuulla. Ja varmasti on ehtinyt sit tulla jo paljon palautetta tässä vuosien varrella tästä kirjasta, niin millaista kaikkea palautetta olet saanut? Joo, on tullut paljon palautetta, kiitos vaan. On tullut paljon kiitoksia, on tullut jo aika paljon kysymyksiä. Ja muutama nainen on kertonut, että heidän miehensä on lukenut sen kirjan ja sanonut, että en ole tiennytkään, että susta on kirjoitettu kirja. Kun siellä on niin monelle niin tuttuja oireita, niin kuin lisääntynyt ärtyisyys tai unettomuus ja niveli- ja lihaskivut ja jännekivut ja sydämen rytmihäiriöt ja masentuneisuus ja ahdistuneisuus. Ja monet naiset on todella, todella pulassa niiden oireiden kanssa ja miettivät, että nyt on joku mennyt ihan pahasti pieleen ja epäilevät jotain vaikeita, vaarallisia sairauksia. Sitten heille voi olla tietysti ihan hyvä helpotus se, että he saavatkin tietää, että ei kun nämä liittyykin vaan siihen, että hormonit muuttuu ja ne naiselle luonnolliset hormonit on vähentynyt. Ja sitä naiselle luonnollista hormonia on mahdollista saada sitten jostain valmisteesta. Ja silloin yleensä se hyvinvointi palautuu ja myös terveys pysyy parempana. Aika moni nainen tai heidän kumppaninsa pelkää käyttää hormonihoitoa, koska he tietää, että rintasyöpään sairastumisen riski suurenee. Mutta aika harvat tietää, että ilman sitä hormonihoitoa suurenee sydäninfarktin ja aivoinfarktin ja luun haurastumisen ja kakkostyypin diabeteksen ja paksusuolisyövän ja verisuoniperäisen dementian riski. Eli se hoidosta kieltäytyminen lisää useamman taudin riskiä kuin se hoidon käyttö. Ja sitten voidaan sitä hoitoa yksilöidä sillä lailla, että siitä olisi mahdollisimman paljon hyötyä sekä terveydelle että hyvinvoinnille ja mahdollisimman vähän mitään riskiä. On tosi, tosi hyvä tietää ja varmasti moni niin kuin pelkääkin sitä tai mitä itsekin on kuullut ja näin, että aloittaa, mutta toi on tärkeää tietää, että sit on noita muita sairauksia ja niiden riskejä sitten. Kyllä.
Ja tuleeko jotain muuta lisättävää, mitä haluaisit vielä tähän loppuun kertoa sun kirjasta tai työstä, mitä sä teet tai aiheeseen liittyvästi? No mullahan on semmoinen haave tässä, suuri haave, että nämä niin miesten kuin naisten hormonaalisiin muutoksiin liittyvät asiat tulisi paljon paremmin tuolla perusterveydenhuollon julkisella puolella hoidetuksi. Eli on mun mielestä aivan kohtuutonta, että niin miehet kuin naisetkin saa hyvin huonosti näitä hormonihoitoja, vaikka tarvitsisivat niitä ja hyötyisivät niistä merkittävästi. Ja sitten aika moni joutuu menemään yksityislääkärille saadakseen niitä, ja se yksityislääkärillä käynti voi olla todella kallis, ja voi olla, että se yksityislääkäri ei ole perehtynyt niihin asioihin niin paljon, jolloin meillä on nyt semmoinen haave, että nämä saataisiin julkisen puolen palveluiksi, ja on olemassa tämmöinen kansalaisaloite, johon me pyritään saamaan allekirjoituksia. Siihen tarvitaan 50 000 allekirjoitusta, että se menisi eduskunnan käsittelyyn. Että kaikille hyvinvointialueille tulisi tämmöinen julkisen puolen vaihdevuosien tai hormonaalisten muutoksiin keskittyvä osaamiskeskus, jota kautta sitten ruvettaisiin saamaan ihan niin kuin siedettävällä hinnalla näitä hoitoja ja palveluita. Joo, kyllä. Tärkeätä asiaa. Onko siitä tietoa enemmän, missä se aloite on tai missä ihmiset vois käydä, jos täältä vaikka lukijat tai kuuntelijat nyt innostuisi kirjoittamaan sen, niin mistä sellainen löytyy? Joo, se on ollut jo nyt puoli vuotta ja siihen ei tullut kuin 26 000. Kiitos kaikille allekirjoittajille. 26 000 on hirveän monta yksittäistä ihmistä. 26 000 ihmistä allekirjoitti sen, mutta se ei saanut niitä 50 000 tarvittavaa. Ja nyt me aiotaan tehdä se uudestaan toivottavasti tässä ehkä syyskuussa 2024. Ja se tulee sitten sinne kansalaisaloite.fi-sivulle. Et siellä voi kannattaa käydä katsomassa, kun tätä kuuntelee, niin voi kannattaa käydä katsomassa kansalaisaloite.fi-sivulla, että onko se siellä. Ja sitten kirjoittaa sinne ja rekrytoida ainakin 5 kaveria allekirjoittamaan ja sanoa heille, että heidänkin ainakin pitää rekrytoida 5 kaveria, niin sitten me voitaisiin hiljakseen saada se eduskuntaan asti se aloite. Joo. Hyvä, kun kerroit tästä nyt, kun syksy on tulossa kohta puoleen, niin sitten jos Kyllä. ihmiset vaan saataisiin liikkeelle, niin toi on tosi tärkeä asia saada eteenpäin. Joo. Onko jotain väylää, miten sut tavoittaa, jos jollekin tulee jotain asiaa? No, esimerkiksi mun kotisivujen kautta voi yrittää lähettää jotain kommentteja tai muita, eli maijakajaan.fi. Sitä kautta voi laittaa ainakin jotain kommentteja. Mä en kyllä pysty niin kuin yksittäisten ihmisten murheisiin netin kautta vastaamaan. Mä pidän vastaanottoa tosiaan Helsingissä Pihlajalinnassa, eli Munkkivuoren Dextrassa, ja Tampereella gynekologikeskukseen mä en ole juurikaan pystynyt ottamaan uusia potilaita, mutta sinne Helsingin vastaanotolle pystyn ottamaan, eli kannattaa mennä pihlajalinna.fi-sivulle ja katsoa, että onko siellä tarjolla vapaita aikoja. Hyvä. Hieno juttu, niin sitten sitä kautta löytyy apua tavoittaa sut sieltä. Olisiko vielä jotain, mitä haluaisit sanoa? Ollaan aika pitkälle käyty asia. Kannattaa lukea mun kirja, siellä on paljon kaikkea mielenkiintoista asiaa. Siellä on myös sitten vinkkejä siitä, että minkälaisilla niin kuin ei-hormonihoidoilla pystyy ylläpitämään terveyttänsä. Ja sitten mä oon pyrkinyt siihen, että kaiken kaikkiaan mä puhuisin mahdollisimman kokonaisvaltaisesti ihmisten terveydestä. Ja siellä, esimerkiksi siellä mun kirjassa on myös puhuttu D-vitamiinista, johon mä uskon kyllä vakaasti, että D-vitamiini kyllä vähentää tosi monen taudin riskejä ja pystyy ennaltaehkäisemään monia tauteja ja pitämään meitä hyvässä kunnossa. Kyllä. Olen ihan samoilla linjoilla siinäkin. Hyvä, hyvä.
Se on kyllä tosi, tosi tärkeä niin tosi moneen asiaan. Suosittelen itsekin lämpimästi debito. Joo. Mutta lämmin kiitos, Maija. Ihanaa, kun pääsit tänne meille haastatteluun. Kiitos, kiitos. Ja hyvää kesää kaikille. Joo. Sitä on vielä. Niinpä. Ja kiitos samoin. Myös ihanaa kesää sulle ja kaikille katsojille iso kiitos, että seuraatte meidän haastatteluja. Kannattaa tykkäillä ja kommentoida tähän julkaisuun meidän täällä somessa Facebook-sivulla ja myös jakaa muille ystäville sitten tietoa, niin muutkin kuulee näistä. Ja sitten me laitetaan myös aina jälkikäteen nämä haastattelut sinne YouTubeen, eli Pasanpuksi YouTube-kanava. Mutta iso kiitos ja mukavaa kesän jatkoa kaikille. Kiitos Maijalle vielä. Kiitos. Kiitos. Moi moi.